yli 3 miljoonaa kilometriä 7 vuosikymmenellä. Tilaa kanava, niin pysyt mukana. Teidän tavaramerkiksenne yleensä on sanottu paksu lompakko, josta pilkotti sitten huomattava nippu oikeanvärisiä seteleitä ja pistooli. Niin. Älyllä, ahkeruudella, nyrkillä, suurella tunteella ja häikäilemättömällä rehellisyydellä hankittu omaisuus on tässä. 500 särjettyä kuorma-autoa. Taru autojen herrasta. Ohjelma, jonka tekemiseen odotin mahdollisuutta 17 vuotta. Tosi kertomuksia havumetsien maasta. Minä sanon, että en minä ennen enkä jälkeen tuntenut semmoista niin onnellista elämää kuin se hetki oli. Silloin kun tuntui siltä, että koko maailma on minulla nyt edessäni ja tavoitettavissa. Näin tunsi hevosmies Pekka Mäkinen tasan 50 vuotta sitten ensimmäisen autokauppansa tehtyään. Kun hän lopetti, hänelle jäi 2000 myymätöntä kuorma-autoa. Taru autojen herrasta kertoo miehestä, hänen liikemiesurastaan ja yrttitarhastaan. Siitä, miten Euroopan suurin käytettyjen kuorma-autojen kauppias rakastui ajoneuvoihinsa niin, että niitä vielä tänäkin päivänä on jäljellä 500. Kun rupesi olemaan aika lähellä miljoonaa sen aikuista rahaa, minun käteinen rahavarastoni, niin minä ajattelin, että kun mä tuon miljoonan saan täyteen, niin sitten minä olen onnellinen mies. Ja sitten kun minä yhtenä iltana laskin ja oli joku markka päälle miljoona, niin minä sitten kumminkin petti siinä vähän semmoinen ahneuden poikani. Ja minä ajattelin, että kyllä tämä miljoona hyvä on, mutta kun 3 saisi, niin sitten pärjäisi jo pitkään. Ensiksi olitte Tampereen suurin, sitten olitte Suomen suurin ja sitten teistä ruvettiin käyttämään määritelmää Euroopan suurin. Aikamoinen pullataikina. Olihan se. Oli kasvavat markkinat, oli kuitenkin sotien jälkeen uusi toimiala, joka oli vasta 30-luvulla lähtenyt kasvamaan. Tarvittiin riskiottajia ja sellaiset, jotka eivät toimineet tasapäisellä liikeidealla. Ne, jotka toimi sillä samalla konseptilla, niin ne tasapäistyivät ja silloin ei syntynyt tämmöisiä persoonallisuuksia eikä rahaakaan. Ei siinä sen kummin. Tarvittiin iso lompsa, jossa oli oikeanvärisiä seteleitä ja toisessa taskussa pistoon. Kyllä. Isoja voimalaitoksia pohjoisessa tehtiin, niin sama auto saattoi kiertää 5 ja 6 kertaa siellä Pekalla. Ja se kun myytiin ja ne 3 eturia ajoi sillä, siellä, niin se tuli viimeistään vuoden päästä, mutta ennenkin vuotta. Ja sitten te tämän vaihtoauton aina kunnostitte ja niin. Sitten se taas kiersi jollekin. Joo, kyllä. Että siinä jos sai kohtuullisesti välirahaa joka kaupassa, niin semmoinen yksikin auto saattoi tuoda talolle paljon. Niin, kyllä, nimenomaan. Pekka yhtenä niistä harvoista siihen aikaan oivalsi, että pitääkin erikoistua, unohtaa tuo henkilöautokauppa. Ja ruveta kuorma-autokauppiaaksi. Tamperelainen Pekka Mäkinen teki ensimmäisen autokauppansa 1948 myytyään sitä ennen paljon hevosia Venäjälle ja Puolaan. Hänen liiketoimintansa laajeni ja kukoisti 50-, 60- ja 70-luvuilla. Käytettyjä ja uusia kuorma-autoja hän myi kymmeniä tuhansia. Lisäksi oli korjaamo, rengasliike ja purkuvaraosien kauppa. Mäkisellä oli lopettaessaan 2000 kuorma-auton varasto. Näsijärven ranta-alueella vanhan tulitikkutehtaan tontilla on vieläkin satoja ajoneuvoja, särjettyinä, sammaloituneina ja maatuneina. Minkä vuoksi? Mitä autot kertovat? Millä tavalla autokuninkaan asiakkaat, alaiset ja aikalaiset suurta vaikeniaa kuvaavat? Mäkinen ei ole aiemmin ollut halukas puhumaan, koska, kuten hän sanoo, hän ei ole milloinkaan omista asioistaan suostunut kenellekään kertomaan, ei edes omalle perheelleen. Tähän käy päivään mennessä, niin olen nähnyt hyvin harvoja autotaloja, jossa pihan siisteys, vaihtoautojen asettelu siihen pihalle olisi ollut yhtä hieno ja upea kuin siinä Pekka
Mäkisen rengaskonttorin pihassa. Omaan lisänsä tietysti teki se varaston suuruus ja mahtavuus. Siinä oli piikkinokkakontioita, oli parikymmentä kappaletta jonossa. Ja vielä väreittäin lajiteltuna siihen, siinä oli Volvo Titania 10 kappaletta, oli Viking Volvoa, 76 Scaniaa, eri merkit, eri mallit omissa ryhmissään. Se oli kyllä aikamoinen vaikutus ja uskon, että asiakkaisiin myös teki samanlaisen vaikutuksen kuin minunkin markkinointimiehenä, kun siihen ensimmäistä kertaa pihalle meni. Pekka Mäkisen työhuonetta kutsuttiin noin kansanomaisesti ketunpesäksi. Se oli mahtavan kokoinen, vastas pientä omakotitaloa, jossa oli useita uloskäyntejä, niin kuin ketunpesässä yleensä. Ja sitten se odotushuone, jonka asiakas sinne pääsi, jos pääsi, niin se oli hyvin pieni ja alkeellinen. Ja usein asiakas, kun siellä pari tuntia ootteli, niin kyllä siinä pehmeni kauppaan. Ja asiakkaiden paikka siinä korokkeen edes, mihin asiakkaat sitten pyydettiin kohteliaasti istumaan, niin se oli sellainen matala keinomuovinen sohva, joka oli niin matala, että siihen kun istahti, niin taskut tyhjeni sinne sohvan koloihin kolikoista ja avaimista. Ja siinä tunti itsensä hyvin vaivautuneeksi, kun jalat oli melkein suorana edessä ja Pekka sieltä kumartuu sieltä työpöytänsä ylitse. No mitä pojalle kuuluu? Yksi kaveri, kun ei vaan olisi ollut ensi kertaa käymässä ja sanoi, että tehän istutte kuin Suomen Pankin johtaja. Niin minä sanoin, että kyllä siinä vähän ero on, että minä istun oman pöytäni takana. Mä muistan nuorena toimittajana ihmetelleeni, minkälainen on alallaan Euroopan mahtavin mies, joka on rakentanut huoneestaan ketunpesän. Joo. Ja joku ajatteli, että se on rakennettu sen vuoksi, että pelkäätte. Se oli rakenteellinen ratkaisu, että kun ne ei ollut sen takia, että minä karkuun pääsisin, vaan sen takia, että kummaltakin puolelta päästiin sinne minun tyköni. Autotalossa vallitsi helvetinmoinen kuri. Jokainen myyjä joutui kello 8 tekemään raportin sinne ketunpesään puhelimetse ja kertomaan, mitä olit saanut aikaan eilen ja mitä meinaat tehdä tänään. Tämä johtamistyyli sopisi vielä tämän päivänkin autoliikkeisiin. Se pitää myyjät pirteinä. Ei meiltä miestä pois päästetty ennen kuin sille jotain myytiin. Jos sattui käymään niin, mikä lienee ollut harvinaista, että asiakas pääsi livistämään sieltä tekemättä kauppaa, niin millä tavalla teitä kiiteltiin? Ei tietysti päätä silitetty, kun siinähän oli se joki siinä sen liikkeen edessä. Jokea vasten oli ne auton takapäät siinä, niin joku sinne kertoi, että hän näki, että ui tukin kanssa tuonne ylitte ja meni sieltä sinne Hatanpäin valtatielle. Mutta kyllä joskus vaan ihmeellisesti pääsi joku hukkumaan, jota ei kyllä olisi saanut tietysti tehdä sitten. Että. Siellä tuntui, että siellä hyppi, siellä varmaan puhelimet ja kynät siellä johtajan pöydällä, kun siellä annettiin vähän opastusta Vilenin Martille ja siinä oli sitten joku tärkeä asia ja kukaan ei uskaltanut, sillä oli jonokin siellä oven takana, kukaan ei uskaltanut mennä sisälle. Mutta mulla oli sitten joku nimikirjoituksen hakku ja minähän menin hakemaan tämän nimikirjoituksen. Mä kopautin oveen ja menin sisälle ja Pekka pisti käden luurin päälle, että mitä sulla siinä oli? Niin mä esitin tietysti asiani, mikä mulla oli ja hän pisti nimensä ja jutteli jotain mun kanssa, niin sitten hän sanoi, että kyllä niille täytyy vähän antaa kuria. Eikö se ole tosi? He, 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 he. Ja naureskeli, hekotteli siinä. Ja sitten kun mä olin menossa pois siitä huoneesta ovella, niin mä huomasin, kun se otti kätensä pois luurissa. Ja aivan sama äänensävy ja samoilla sanoilla se alkoi huutamaan edelleen se Vilenille, että se oli ihan siis tämmöistä teatteria, mutta se piti ne varpaisilla, että kaikki oli pysy järjestyksessä. Ja johtaja oli oikeassa. Kyllä, kyllä. Sitten on tietysti otettava huomioon, että hänhän on yksi niitä arvoja autokauppiaita, joka on Raivo Raitis. Hän ei tunne, miltä alkoholi maistuu. Tehän opetitte ilmoituksessa ne asiakkaita, että jos ne ovat
tyytyväisiä teihin, niin kertokaa se muille, mutta jos ovat tyytymättömiä, niin tulkaa kertomaan minulle. Joo, kyllä. Minä lainasin sen eräästä parturiliikkeestä, kun minä sain kuitin parturimaksusta ja siinä luki tämä, niin minä ajattelin, että joskus, jos minä enempi rupeen tekemään ja pääsen tekemään kauppaa, niin minä otan tuosta semmoisen moton itselleni. Kauas pohjoiseen myytiin auto ja sitten se mies soitti sieltä, että kun loppumatka täytyy mennä hinauksessa, kun vaihdelaatikko ja putosi kokonaan pois autosta, niin Pekka kysyi, että no löysikö sä sen? Niin mies on totta kai hän sen löysi. Mitä pirua sä sitten tänne soittelet? Siellä oli 3 kuukauden takuu oli silloin käytetyllä autolla. Jos siinä vaiheessa ilmeni moottori tai voimasiirtolaitteissa, niin ne takuu korvasi kyllä sitten. Ja kyllähän ne hoiti ne takuasiat. Kaikki pelasi niin hyvin, että ikinä ei ollut puolta sanaa. Ja mitä oli korjauksia, niin kyllä Pekka hyvin hoiti. Että mulla ei ole mitään muuta sanottavaa kuin hyvä. Siitä katkestui takaanta vetoakseli. Se meni niin kuin romuksi se panio suorastaan. Että koko takasilta. Niin, koko takasilta, niin sitten kun me otettiin Mäkiseen yhteyttä, niin se sanoi, että no ei tässä ole mitään, että ottakaa se takasilta alta pois ja hyö lähettää täältä toisen takasilla ja sillä hyvä. Se ei taku toiminut kyllä. Peränlauta heitti näkymästä, niin se taku loppui siihen. Että se olisi saanut olla vähän pidempi se takku. Äijä pääsi yhden kulman välin siihen autokulman korttelin kohdalle, niin silloin rengas räjähti sieltä ja lensi sieltä lavalta, hus helkuttiin ja mieshän sitten takaisin hakemaan sitten, että se rengas räjähti. No räjähtikö se alta? Ei, kun se oli se vararengas. No ethän sä nilaa ja sehän oli vararengas, anna mennä vaan. Nyrkki oli tiukka, kun sitä yritettiin pettää ja harvat siinä onnistui, mutta riitaa tuli sitten. Kun ne olivat epätavallisia ehkä ne kaupankäyntitavat, tai ainakin niiden kerrottiin näin olevan, niin jos siihen ei riittänyt normaalit perintätoimet tai rahastustoimet, niin sitten käytettiin vähintään uhkailua. Ei minulla ole näyttöä, että olisi nyrkkiä käytetty, mutta sen kaltaisia toimenpiteitä tietysti uumoiltiin olla. Toisaalta Pekka Mäkinen säilytti asiakaskuntansa. Hän myi samoille autoilijoille yhä uudestaan ja uudestaan kalustoa. Miten se oli mahdollista, jos siinä oli erittäin kova osapuoli, myyjän osapuoli? Minä tulkitsen sen sillä tavalla, että kurittomat armeijat eivät ole koskaan sotia voittaneet. Ei se välttämättä asiakassuhteessa ole merkinnyt sitä, että oltiin kova. Että ei oltu oikeassa. Mäkin oli oikeassa, hänellä oli saatavia, hän peri niitä ehkä ainakin sanallisesti kovin menetelmin. Ja asiakas osasi arvostaa, ja kyllä Pekka Mäkinen osasi myöskin joustaa. Ei niiden asiakassuhteiden säilyttäminen olisi ollut muuten mahdollista. Ja Pekka Mäkinen jousti oikeassa paikassa. Ja hänellä oli erinomainen taito tuntea ihmiset sen lisäksi, että hän tunsi ne autonsa. Huijarit eivät Pekka Mäkisen suhteen yleensä onnistu. Pistooli tuli joskus kuvaan mukaan 50-luvun alkupuolella, kun minulle rupesi tulee puheluita öiseen aikaan, että ja käskettiin vähän niin kuin puhkee kuolinpaitaa päälle ja kysyttiin, että mihinkä aikaa haluat kuolla ja niin poispäin. Niin, en minä pelännyt, ei minun oikeastaan sanavarastoon jo kuulun omakohtaista sanaa, siis pelätä koskaan. Mutta kumminkin jonkin näköinen tuli siinä, että minä hain sen aseenkantoluvan ja oli se jonkin näköinen niin kuin varmuus olemassa, että ainakin jää sitten pelivaraa sitten, että jos ei muuten voima riitä, mutta Pekka Mäkisen kohdalla hengenvaara ei jäänyt uhkailun asteelle. Automyyjä kertoo.
Tajusin jo ennen sisälle menoa, että herrat olivat ottaneet yhteen. Miten kamalasti yhdestä ihmisestä voi tulla verta? Sitä lainehti lattialla, sitä oli ympäriinsä seinillä, jopa avaintaulukin oli punaisessa tahmassa. Mäkinen oli opettanut uhkailijalleen, kuka on herra talossa, autojen herra Suomen maassa. Koiviston kyläläinen poika, 10 vuotta minua nuorempi, tuli kirjailijaksi ja taka aloitti kirjailijaksi ja kirjoitti kirjan nimeltään Ken surmais suuren linnun. Tekö olitte se suuri lintu? Minä olin se suuri lintu, joo. Nimitettiinkö teitä siinä huijariksi tai rosvoksi? No kyllä, siinä tuotiin kaikkia negatiivista esiin. Että olettehan siitä selvillä, että jokainen autokauppias kantaa semmosia mainesanoja kuin huijari, jobbari ja rosvo. Joo, kyllä, kyllä. Ne on ihan kaiken ollut niin kuin tämän ammatin semmosia painolastia. Meitä sanotaan rosvoks ja huijariksi ja erilaisilla nimikkeillä. Tämä kuuluu tähän elämään. Aika on näyttänyt meille, että kun ei meillä suurempaa arvostusta ole, niin tämähän on meille toki riittävä arvostus. Siihen on sellainen 200-300 metriä niitä autoja, kun niitä oli nokat sinne tielle päin, niin se teki jo kyllä niin mahtavan vaikutuksen, että niitähän oli hehtaari kaupalla niitä autoja siellä. Kaikki sanoo silloin, kun se niitä autoja kokous, että Pekka Vartoo tulee joku uusi sota ja liikekannanpano ja kellään nyt tämmöistä varastomyyrä. Yleinen huhu oli se, että tämä ei ole muuten Suomessa mahdollista kuin, että puolustusvoimat pitää kriisiajan varastoa. Ja kriisiajan varasto on Pekka Mäkisellä ja se on siellä aitana valmiina lähtemään. Kyllä sitä aina joku kyseli. Aika usein yhteen aikaan kyselivät, että paljonko valtio maksaa minulle, kun minä pidän niin isoja varastoja. Mutta ei ikinä. On maksettu minulle niistä, eikä niin poispäin. Häle! Ei oo kuule, ei oo siihen osia, ei. Joo, kiitos. Mistä syystä te 1-2 lopetitte, vaikka hallussanne oli 100 miljoonan omaisuus myymättöminä kuorma-auto? Se kävi niin raskaaksi, että kun oli tuossa työntekijä ja maksot sille palkan, niin maksat näitä yhteiskunnallisia velvoitteita, maksat toisen mokoman lisää. Ja 120 ihmisen ruokkiminen on aikamoinen taksa. Kyllä, kyllä. Voimien loppumisesta, siitä ei ole kyse. Että sitä on vaikka hautaan asti. Teidän miljoona omaisuutenne alkoi ränsistyä ja kasvaa sammalta. Miksi te olette antanut tämän tapahtua? No, kun minä olin pikkupoika, me tiedettiin, missä on raja, mutta ei tämän päivän, ei tänään osata enää kasvattaa poikia ja lapsia. Siis on olemassa tämmöinen pahan teko niminen luonnonlaki, joka on tuhonnut tätä teidän omaisuutta. Kyllä, kyllä. Onko jokainen näistä autoista ollut ehjä ajokuntoinen työkalu silloin, kun ovat tulleet omistukseen? Täysin. Ne kaltainen tuho vallitsee tällä hetkellä myös täällä työtiloissanne. Kuka täällä on käynyt kylässä? Kun sen tietäisikin, mutta sanotaan, että minä olen itse siinä jollakin tavalla niin kuin painolastina, että halutaan tehdä pahaa ja halutaan tehdä, että sillä on.
ettei se mitään meinaa. Että se on onko se niin, että kun jollain on kaikkea ja paljon, niin, niin siltä sitten paljon myöskin varastetaan ja halutaan tuottaa? Näin on, näin on. Monta kertaa tuli niitä villiä tilanteita, kun Pekka yhtäkkiä liikennevaloissa ajatuksissaan tokenee siitä. Minun renkaat tuossa kuorma-autossa tuossa vieressä. Ja siitä paikasta takaa ajoo ja monta kertaa kaveri heitti kuorma-auton, kun Pekka kiilailee isolla mustalla puikilla. Ja kaveri kuorma-autossa säpsähtää, ajaa sivuun ja lähtee johonkin kaupunkikortteleiden väliin. Välillä ne lähti metsiin juoksentelee ja Pekka siitä perään nakaani kourassa. Ja kyllä se pikkupojalle jätti semmosia villilännen muistoja, että monta kertaa jälkeenpäin on ajatellut, että värikästä oli se lapsuus. Yleensä rakastetaan mukavaa elämää ja bisnestä ja sitä rahantekoa, niin kunhan ei olisi vaan käynyt niin, että Pekka rakastui näihin romuihin. Että Pekka rupesi tykkäämään niistä, tunsi ne lapsensa niin hyvin ja tuotteet niin hyvin, että hän ei sitten hennonut enää niitä lähteä ventovieraille myymään. Hän suhtautuu niihin tänä päivänä vielä niin kuin olisi eläviä olentoja. No minusta se täytyy nähdä niin päin, että kun elämäntyönsä on sillä alalla tehnyt, niin kyllä minullakin on käynyt aivan samalla lailla. Niihin rakastuu. Lähtikö viimeiselle matkalleen onnellinen mies? Kyllä lähti. 5.1.2005 Pekka lähti. Montako kuorma-autoa perit? 400. Vieläkö ne on tallessa jossa? Mulla on tosi hyvä mieli ja tunne sydämessä. Ei ensimmäistäkään. Kuorma-autot pääsi uuteen kotiin. Millä tavalla? No sanotaan, että 3 viikkoa isän kuoleman jälkeen, niin kun mä menin aamulla tikkutehtaalle, niin autotalon portilla oli 15 ukkoa seuraava 1,5 vuotta vastassa. Ja kyllä ne sillä tavalla lähti, että kaikki sai mitä halusi. Pääsit näkemään suomalaisen romuauton tarvitsijan sielua. Joo, kyllä tarvii sanoa, että kyllä me suomalaiset melkoisia romujeesuksia ollaan, että kyllä mä veikkaan, että jos 5% niistä entisöidään, niin se on hyvä, mutta kyllä takapihalla tarvii kalustoa olla. Mulle selvisi nyt vasta, että ei se isä ainoa ollut. Arvatenkin sinun lapsesi saavat nyt puolestaan oman annoksensa tammanmaitoa, että perinne jatkuisi. Joo, näin se varmaan on, mutta kyllä tietokone on kova sana, että saas nähdä, vieläkö hevosperinne jatkuu sitten mun jälkeen tässä suvussa. Että kivahan se olisi, mutta saa nähdä, että vieläkö pojat innostuu vai mennäänkö jo insinööripuolelle sitten. Isäsi vei mukanaan aikakauden ja elämän tavan, joka rakentui rajuun työhön, kovuuteen, vereen, kyyneliin ja sopimusten kunnioittamiseen. Voisiko semmoinen aika palata? Kyllä mä luulen, että ei palaa. Että kyllä he taitaa kuule niin olla, että kyllä me ollaan pirun kovia likkoja nykyään. Että ei, kyllä miehet on tainnut olla ja mennä. Pontikkaa oli pullossa, oli nätti tyttö polvella ja vanha kulta rinnalla. Hummani hoi, hummani hoi, hoputiti hummani hoi.